Me hirveästi ollaan jouduttu estelle, paitsi sitten vähän kiinnostuneet miehiä on tullut. Nyt päästiin aiheeseen. Miksi heitä pitää estää? Kun tulee semmoisia nakukuvia välillä, varsinkin Instagramiin. Mikä miehiä oikeasti vaipaa? Miksi mies luulee, että ja, nainen mutta haluaa ennen kuin Tiia poistaa, ennen kuin Tiia poistaa ne nakukuvat, se lähettää ne mulle. Kuvakaappaus ja Maijulle. Huomenta. Huomenta. Täällä tädit tupettaa. Me ollaan menossa johonkin jännittävään paikkaan. Tiia, mihin mennään? Radio Rockiin. Mitä me siellä tehdään? Onko mitään tietoa? En mä tiedä, mitä niin. Radio Rockissa tapahtuu. Niin, me varmaan vedetään jotain. Aika sellaista... jännää, että meidät halutaan Radio Rockiin. No, kyllähän me ollaan sen... Se on aika makeeta. Ja se me ollaan sen ikäisiä, että kuule, niin. Me varmaan sovitaan sinne. Joo. Ollaan eletty rockia ja kaikki. Todella. Hei, mistä sä luulet, että me tänään keskustellaan? Tupekonista. Ja? Aikuistupettajuudesta. No siitä me keskustellaan, mutta Radio Rock varmaan haluaa tietää paljon Tupekonista. Joo, ja sit uskon, että kai ne siellä jotain puhuu tädit tupettaakin kanavasta. No jos ei ne puhu, niin me puhutaan. Okei. Me otetaan teidät mukaan tähän niin. Meidän radiokeissiin. Jännää. Jännittävää. Apulanta ja vääryyttä. 8:06 on kello. Aamun vieraat ovat saapuneet paikalle. He ovat Maiju Kauppila, Tiia Koivusalo, tädit tubettaa kaksikko. Hyvää huomenta tädeille. Hyvää huomenta. Huomenta. Vai saako teitä ylipäätään muissa yhteyksissä sanoa tädeiksi? Joo, meitä itse asiassa taidetaan sanoakin vähän joka paikassa. Totta on, mä olen nyt teidän kanavalla ja katselen täällä teidän aiheita. Sateenkaarin värit hehkuivat Prideissa, tädit tuunasivat Nalle tossu. Tädit tarkistivat gluteenittomat hyllyt Porvoossa, nostalgisia. Diana muistoi, siis suomalaiset tämä nimenomaan joo. Diana muistoi, joo, joo. Mistä Dianasta puhuta, vaan se on Diana ja sillä selvä. Tädit testaavat pirkkaniksejä ynnä muuta. Mistä te oikein nämä aiheet nyt löydätte sitten? No, teillä on nimittäin tosi monta videota. Haluatko Tiia väliin puhua? No, meidän mielikuvituksesta nyt syntyy ihan lennosta. Siis Maijo saattaa tulla vappuna meille yhtäkkiä yllätyskylään ja sitten tehdäänkin pirkkaniksellä vappuhatut sukkahousuista ja ilmapalloista. Joo, mä soitin Tiialle vappuna, että onko sulla kotona ilmapalloja, että mä tuon mukana sukkahousut. Niin. Ja siinä me tehtiin vappuhatut ilmapalloista ja sukkahousuista, kun ei ollut omastakaan. Maijo vie ja mä vikisin, näin se menee. Onko tässä nyt tämä aikuistupettaminen tullut nyt sitten ihan trendinomaisesti jopa vähän niin kuin lähtenyt nousuun? Se on todella jo, että mehän viime vuonna jo vähän tätä heräteltiin ja sitten tässä, koska se oli tässä Iiris Silander sitten lähti sitä nostattamaan ja sieltä sitten ollaan päästy aika hyvin niin. Perustitte aikuistupettajat tavallaan sen takia, että me löydytään siitä massasta. Ei mitenkään ikärasismia saa olla, sitä vastaan taistellaan, mutta kukaan ei löydä meitä, jos mulla on nuorten massassa. Mites nuoret ovat teille oikein sanoneet, koska nuoret nyt kuitenkin ehkä se enemmistö on, jotka tubettavat, niin oletteko te saaneet nuorilta palautetta? Ollaan. Siis mehän kehutaan ton Tiian kanssa aina näitä nuoria tubettajia, ne on ihan mahtavia. Mahtavia tyyppejä ja ne on ottanut meidät ainakin niin ihan mielettömän hyvin vastaan. Niin maskotteja on niin kuin tärit näille aikuistupettajille, ei kun siis näille nuorille tupettajille, että ne huutelee tuossa, kun nähdään jossain tilaisuudessa, tärit tupettaa. Et varmaan se on vähän vitsikästäkin, mutta tavallaan kun me ollaan tätä nyt pitkään tehty, niin ne tajuu, että mekin ollaan tosissaan. Toisaalta jos lainausmerkeissä aikuiset ovat pitänyt jonkun verran vitsikkäänä tätä nuorten tubettamista, niin olemme ehkä ansainneet sitten, jos itse lähdetään sille kentälle samanmoista naureskelua. Mutta hyvä, että se on hyvän tahtosta. Kiinnostaa myös se, kun muutaman nuoren tubettajan tiedän, jonkun saatan jopa tuntea, niin kovin hurjia lukuja on nämä tilaajaluvut, mitä heidän kanavaansa seurataan. Oletteko te samanlaisissa lukemissa kuin tämä nuoriso? Siis meidän kanavalla tilaajia on itse asiassa niin kuin mitäs meillä on? Vähän vajaa 800. Mutta meillä on kuitenkin sivulatauksia näitä niin yli mitäs se oli, 140 000. Eli siitä nähdään, että videoita katsotaan, mutta vielä tilaajamäärät ei ole tietenkään semmoisissa luvuissa. Mutta
Oiko? Ne osaa tilata. Joo. Voinko mä sanoa sen, joo, että me ollaan kuitenkin onnistuttu yhdessä asiassa. Mä just katsoin tilastoja, niin me ollaan onnistuttu siinä, että se oikea kohderyhmä on meidät löytänyt. Eli meidän videoita katsoo, noin 50% on katsojista niin 34-54-vuotiaita. Eli siitä täytyy olla onnellinen. On pakko myöntää se, että päivittäin katson itse jotain YouTubesta, mutta mitään en tilaa, vaikka selkeästi mulla on toistuva tapa katsoa erään tubettajan touhuja, mutta mä en vaan se on liian monimutkaista todennäköisesti, ei, en ole lähtenyt tilaajaksi. Tilaaminen on helppoa. Niin. Jos sulla on vaikka Gmail-sähköpostiosoite, niin sä vaan oot kirjautuneet Gmailiin ja sitten kun sä menet YouTubeen, niin sulla siis periaatteessa Gmail on siellä taustalla auki. Ja sitten sinä painat vain tilaa-nappulaa ja sitten siinä on vielä semmoinen kellonkuva, niin kun sä painat kelloa, niin pong, saat sähköposti-ilmoituksen niin aina uudesta videosta. Mutta voiko tämä olla se ongelma, niin kuin esimerkiksi teidän tilaajamäärässä, että tilaaja voisi olla huomattavasti enemmän, jos siellä ei olisi kaltaisia niin ihmisiä, jotka käyttäytyvät näitä, kyllä katselee, mutta ei tilaa. Kyllä, koska mä just katsoin myös sen, että meidän videoita niin tilaajista, niin katselukerroista, niin 20% on tilaajia ja 80% ei tilaajia, että ne tulee ulkopuolelta, niitä, jotka katsoo, että jos kaikki se 100%, joka katsoo videoita, niin olisahan meidän tilaajamäärät paljon isommat. Niin, eli hetkinen tästä kohderyhmästä vielä hiukan meni ohi, eli puolet teidän videoista ne katsovista ovat 34-54-vuotiaita, juuri eli näin. Me ollaan osuttu just siihen, mitä me tavoitellaan. Juuri, eli tähän kohderyhmään kuulun itsekin, ja tässä tilaamattomuudessa saattaa piillä sellainen vitsi, että on aina, ainakin minulle on opetettu, että älä sitoudu mihin. Just näin. Tämä, sinäpä sen sanoit. Joo, että aina kun laittaa nimensä johonkin, niin on saman tien sitoutunut. On, ja meillä tulee sähköpostiin sitten ilmoitus ja tullut video. Mutta sehän meillä on semmoinen ilo uutinen teille, jotka tätä tilaamista pelkäätte. Kuule, me ollaan vekselisukupolvi, minä en nimeäni mihinkään. Ei maksa mitään, kuule. Joo, ei, mutta siinä saattaa siis sellainen, että ehkä nuoremmat eivät ihan samalla tavalla ajattele, mutta mä en pysty ainakaan, että mä sitoudun johonkin, niin, jos niin ahdistaa, painaa sitä. Mutta sitten kato jossain vaiheessa, jos sä nyt sitten et yhtäkkiä tykkäisikään enää meistä, nythän sä tykkäät meistä, niin sit sä voit painaa sieltä sitten, että ei, niin kuin, että sä et halua enää tilata meitä. Klikki. Joo. Se on kyllä maailman helpointa. Eikä me silleen loukkaannuta siitä. Mutta te näette kuitenkin, jos minä lopetan tilaa. No me ei nähdä sitä, että se on just siinä, tai ellei meillä ole sitten semmoisia, kyllähän näitä on semmoisia stalkkaa ja softia, että mä katsoin. Onko YouTubestakin? Kai siellä. Kyllä mä nimenomaan haluaisin, että minun lähtöni huomataan. Niin. Tiedätkö, mitä sä voisit sitten tehdä, jos sä haluat, että sun lähtö huomataan? Sä käyt sanomaan siellä kommenttikentässä, että mä en enää seuraa teitä. Eli no joo, enpä viitsi kääntää tätä omaa suuhunsopivaksi, koska siinä on sun yksi kirosana. Me jatkaamme juttua Pink Floydin jälkeen. Tämä on Pink Floyd, Another Brick in the Wall. Juu, loistavaa. Hei, ihan sairaan hyvin. Joo, vitsi, me ollaan hyviä. Kyllä. Eikö te ootte kauhean hyviä? Sulla on kaikki numerot hyvin hallussa. Joo, toi oli erinomainen tilasto. Eikö mä tankkasin viikolla, koska jos ei ole tilaajia niin paljon, niin sun pitää oikeasti sitten sanoa. Joo. Oikein halusin mennäkin siihen suuntaan, koska se on mun mielestä ihan hyvän kuulunen teoria. Joo, koska me ollaan Iiriksen kanssa hyvin paljon puhuttu tästä aiheesta, että me halutaan, on niitä justiin näitä aikuisia. Toi on psykologinen juttu tosiaan, se ei painosta. Niin, joo, siis, en halua. Mä kuulun siihen sukupolveen selkeästi, jolle on koulussa opetettu, kyllä, että älkää vaan tilatko ja sitoutuko yhtään mihinkään. Se on, joo. Hei, sanokaas nyt, ketäs meillä on täällä? Mä olen Harri Moisio, Radio Rock Aamu, korporaation ohjelman nimi. Minä olen Kim Saini ja minä olen onnellinen. Hei, mekin olemme Tiian kanssa onnellisia ihmisiä. Sitten meillä on meidän tuottaja tuolla vielä, Kortelaisen Juha. Juha soitteli, jo se kattelee. Joo, mä tiedän. Jo juteltiin, että hän ei ole onnellinen. Kato, nyt hän siellä vilkuttaa. Nyt hän on onnellinen. Rahasta vilkuttaa. Niin. Joo, paljon joutuu maksaa tuosta. Että toi oli 20 heilautus. Ei Tiia on nyt tahmeet. Kuuntele musaa. Jaha, tehdään toinen pätkä vielä. Niin.
mä antaa Tiijallekin vähän puheenvuoroa nyt. No joo, Tiija sanoo, jos tulee joo. muita kuin numeroita. Mä oon katsoin koko ajan ollut äänestä, niin mä oon tein ehkä annetaan Tiijallekin vähän. Tällä kysy siitä lukuja, se ei Tiija. Tiija ei muista mitään. Mutta minkälaista kommenttia on tullut? Joo, mun mielestä siis todella hyvin, siis pääsääntöisesti videopuolella ollaan saatu pääsääntöisesti joo. hyvää palautetta, mutta ainahan sitten tietysti löytyy joku, joka ei tajua, että miksi aikuiset käyttäytyy noin niin kuin me käyttäydytään, eli hauskasti. Elää, niin. Hauskasti. Niin, ei saa joo. enää, pitää olla niin kuin matalana, niin. ei saa pitää itsestään numeroja. Samaa siis... mieltä. Mm. Olen viimeiset 25 vuotta saanut tällaista palautetta tästä. Mutta sitten mä sanon ainakaan sille Tiijalle, että ei mitään muut kuin nokka pystyy ja kohti seuraavia juttuja. Joo, vaan, ne että... tulee blogin puolelle ne haukut, koska YouTubessa niin voi panna estoon sitten. Ah, niin totta, joo, blogin, joo, siis joo. mulle tämä maailma on, kyllä mä blogejakin vähän luen ja tai vauva.fi. Niin vauva.fi. Joo, se sinne, joo. Sieltä tulee se lopullinen totuus. Se tulee, joo. Me ollaan tällä viikolla myöskin. Ai oletko päässyt sinnekin? Joo. Minkälaisella kärjellä? Ulkonäkö, haukuilla. Joo, niin. Normimeininki. Joo, ei mitään. Mäkin olen niin tottunut tähän, että mä oon 12 vuotta jo kuullut varmaan kaikki mun vikani, että ei missään tunnena. Tädit tiedostaa. Joo. Tädit tiedostaa blogin. Joo, kyllä me tästä aiheesta varmaan jossain vaiheessa puhutaan videolla. Blogin tulee haukut, ne jotka... Ja sitten pahimmat tulee tietysti vauva.fi. Blogin tulee haukut, mutta Tube-kanavalle, sieltä voi sitten niin kuin estää. Joo, mutta me ollaan siinä onnellisessa asemassa, että siis meillä on ollut ihan mahtavia kommentteja. Me hirveästi ollaan jouduttu estelemaan, paitsi sitten vähän kiinnostuneet miehiä on tullut. Nyt päästiin aiheeseen. Miksi heitä pitää estää? No, kun tulee semmoisia nakukuvia välillä, varsinkin Instagramiin. Mikä miehiä oikeasti vaipaa? Miksi mies luulee, että ja, nainen mutta haluaa ennen kuin Tiia poistaa, ennen kuin Tiia poistaa ne nakukuvat, se lähettää ne mulle. Kuvakaappaus ja maille. Tällainen tänään. Sitten se vasta estää ne. Onko siellä ihan siis sellaisia? On. Onko tuttuja nimiä? ei ole siis. Niin. No, kyllä jos aamusumpit on rävähtänyt suuhun, kun kun katot sitä, kuka taas on alkanut seuraa ja lähettää. Mä haluaisin joskus psykologin lausunnon siihen. Hei, me voidaan lähettää ensi kerran, jos tulee, niin vaikka sulle, että sä näet. Joo, lähettäkää nimenomaan Harri. Olen kiinnostunut kyllä, koska mua on aina hämmentänyt se, että mitä mies kuvittelee saavuttavansa sillä, jos hän lähettää oman elimensä tanasta tuntemattomalle naiselle. Nimenomaan. Mulla olisi kyllä sama kysymys, vaikka se ei olisi tanassa. On ollut tanassa ja ei tanassa. Niin. Saa olla aika itsevarma, kun lähettää sen ei tanassa. Kiitämme hauskasta vierailusta Maiju Kauppila, Tiia Koivusalo, Tädit tubettaa. Käykää katsomassa heidän YouTube-kanavaa ja lukekaa blogia. Ja ennen kaikkea menestystä, minäkin täällä jo lentää. Menestystä teille tähän kilpailuun. Olet ehdolla vuoden aikuistubettajiksi. Hienoa tubekoviikonloppua teille. Kiitos. Kiitos. Meni taas kaksi. Tämä meni varmaan parhaiten, mitä ikinä.